koko ajan lyödään. Jarkko, minkälainen viikonloppu sinua on nyt takana päin? No, tosi huono, että... Että sai kuitenkin hyppyä parannettua, mutta tuloksellisesti nyt oli ihan päin sitä. No jäikö tästä viikonlopusta jotain opittavaa, jostain syötyä seuraaviin kisoihin? No ei oikein, että pitää vaan unohtaa tämä viikonloppu. No mihin asioihin tämä kisa sitten, tai nämä molemmat kisat sitten kaatui? No, siihen en osaa nyt vastata.